Erittäin mainiota joulukuun 5. päivää kaikille katselijoille ja tervetuloa saman numeroisen Lego Indiana Jones -pelailujakson pariin. Viime kerralla me oltiin sielujen kaivossa ja tällä kertaa me lähdetään pursuing, mä en tiedä mitä tuo verbi on suomeksi, se kuulostaa verbiltä pursuta, mutta sitä se todennäköisesti ei meinaa, mutta lähdetään etsimään tätä liiton arkkia, jota sieltä se tuli! Sieltä se tuli. Mä puhuin viime jakson sinne loppukatsiinissa, että mä olin niin surullinen, kun nuo Jones ja Salah liiton arkia kantaessaan ei kompastunut kuin kynynyt sen liiton arkin kanssa, mutta nyt ne tietenkin kynys. Ja tässä näette erinomaisen tavan hoidella kaksi toisen maailmansodan aikaisen Saksan sotilasta, nimittäin niinkin yksinkertaisesti kuin tarjoamalla heille kiikareita ja Johan käy huodosti, mutta joo tosiaan, arkki varastettiin viime kerralla ja sehän olisi sitten mitä pikimmiten saatava takaisin. Ja hei, nyt alkaa tässä pelailussa omalla tavallaan blindi-osuus. Mä en tiedä, blindi on ehkä väärä sana, mutta nyt ollaan siis semmosen jakson parissa, jota mä en ehtinyt nauhoittaa kahta kertaa, ja siitä voidaan olla nyt ylpeitä. Tai siis mä en vielä tiedä, että montako kertaa mä joudun oikeasti nämä lopulliset videot kuvaamaan, koska mä en oo tähän mennessä vielä editoinut yhtään jaksoa. Ja hei, nyt me saatiin se lapio. Nyt niitä vastustajia tänne. Mä tahon nähdä, että voinko mä kimmottaa tällä lapiolla noita ammuksia. Musta joo, mä pystyn oikeasti torjumaan näitä. Joo, kattokaa, mä voin kimmottaa lapiolla ammuksia. Jes, mä muistin oikein. Tää on koko peli ylivoimasi ase. Vautsi vau. Mutta joo, ehkä se riittää siitä hifistelystä. Tai ei varmasti riitä, mutta nyt on ainakin vähäksi aikaa kimmoteltu tarpeeksi noita. Tuo on vaan niin upeaa. Siis mä en tiedä, mistä tuo mekaniikka tähän Lego-peliin on tullut, mutta nuohan on aivan hyödyttömiä. Siinä on muuten uudenlaisia aseita. Mutta niin, siis nuo vastustajat on ihan hyödyttömiä, koska ne ei tee noilla pyssyillänsä mitään, kun mä voin vaan huitua ympäriini niin kuin valomiekalla konsanaan, ja Johan rupeaa kuolemaan kaikki vastustajat. Tää taso on tästä kadonneen aarteen metsästäjät-episodista mun oman muistikuvani mukaan kaikista bukisin. Tässä on tosiaan pari semmoista kohtaa, joissa mä oon aiemmin ainakin Wiillä pelatessani onnistunut tosiaan softlockkaamaan tän koko pelin. Ja siis voi hyvänen aika, että täällä muuten onkin näitä vastustajia. Täällä on ihan älytön määrä kaikkea tavaraa ja tutkittavaa. Mä en yhtään muista, tai siis muistan, tason pääobjektiivi on se, että liiton arkki pitää saada takaisin haltuun, mutta mulla ei sen enempää ole mielikuvia siitä, että millä tavalla se oikein tehdään. Ja joo, tosiaan, tämän ja viime videon välillä on nyt jo tosiaan myös jonkun sortin tauko, että ne 4 ekaa jaksoahan oli yhteen putkeen kuvattu, mutta nyt minä olen nukkunut yön kaikessa rauhassa yli ja käynyt tässä videoiden välillä myös yliopistolla yhdellä luennolla. Pääsin siellä keskustelemaan ryhmäläisten kanssa siitä kirotun verteristä, josta viime kerralla oli, tai jota mä viime kerralla esittelin nopeasti videon alussa. Ja nyt kuulostaa musiikkikin rauhoittuvan sen verran, että me taidettiin saada ainakin tähän asti kaikki vastustajat kurmotettua. Ja nyt mulle muuten aukesi kans tän ensimmäisen kohan pääobjektiivi. Meidän pitää todennäköisesti löytää noita raiteita tai kiskoja, jotta me saadaan työnnettyä mitä niin vekotinta onkaan. Ja tää on kans semmonen taso, jossa mä haluaisin sen batsuukan itelleni, koska pikkusen sen avulla olisi tehokasta tuhota kaikki nämä asiat ja saada valtavat määrät raheita itselleni, mutta ehkä me annetaan nyt sen olla. Ja hei, mä en muista mikä on suositus vesimäärästä, joka jokaisen ihmisen pitäisi juoda päivän aikana, mutta otan hörpyn vettä. Tää on aina kun pitää näitä vähäkään pidempiä monologeja, toki nyt mä en vielä ole edes pitänyt mitään erityisen pitkää monologia, mutta siitä huolimatta aina kun pitää jonkun pidemmän monologin, niin on tärkeää, että muistaa juoda vettä, ja vaikkei pitäiskään monologia, niin on yleensäkin ottaen ihan kohtuu tärkeää juoda sitä vettä. Joten sitä pitäisi ehkä itselläkin alkaa näillä videoilla juomaan enemmän, koska siis mä puhun hyvin paljon, niin sitten se on just kun, että kun on 2 tuntia puhunut aika lailla yhtäjaksoisesti, niin oi että siinä kyllä rupeaa kurkku kuivumaan. Esimerkiksi siis se viime jakso, tai ne viime 4 ekaa jaksoa, niin mä tyhjensin pienemmän pullollisen vettä niiden välissä, koska ai ettien, että se ottaa ääneen tai äänen päälle kovasti, kun puhuu niin paljon putkeen. Mutta joo, jos taas kerran luulitte, että yön yli nukkuminen tekisi musta yhtään vähempää väsyneen, niin hahaa, väärässäpä olette, ei tehnyt. Ja musta tuntuu, että se viimeinen kiskon tai radan pala löytyy jotakuinkin jostakin täältä ylhäältä. Mihinhän tää pitäisi viedä? Mä en oo missään
muistan vielä, ei kun tuohon joo, no niin. Eli meidän pitää kaksi tämmöistä laatikkoa, ja siinähän se toinen noista onkin. Tämä on taas hyvä, kun tässä tasossa, kuten sanoin, niin oli heti aluksi aivan liikaa kaikkea, niin ei meidän yhtään hoksata, että mitä mun pitää tehdä, mutta oi, että me vissiin päästään leikkimään tuolla nosturilla. Siis onko sillä tavalla, että se viimeinen kiskonpala löytyy tuota täältä? Koska tää näyttää aivan siltä, että tää pitäisi käydä pudottamassa. Ja minnehän se pitäisi pudottaa? Jos mä pudotan sen maahan, niin se ei hajua. Nyyhkis. Tää ei käynyt ihan tuonne asti. Eikä se kyllä käynyt. No just siihen se varmaan pitikin jättää. Mulla ei ole siis mitään käsitystä, että mihin tuo pitäisi saada. Koska mä olisin ajatellut, että se pitää totta kai laskea niinku tähän päälle. Tää näyttää siltä, että se pitäisi laskea siihen, mutta mä en ainakaan äsken vielä onnistunut. No, yritetäänpäs toisen kerran. Ai niin, mun pitää muistaa ottaa tää leijumasta tuosta ilmasta. Älä sano, että mä puhuin tän tason softlokkaamisesta, ja mä toivon erittäin suuresti, että tuo ei just jumittunut tuohon, koska sepä vasta olisikin surullista, että just puhun siitä, että tää taso se vasta rikki onkin, ja no, sen jälkeen sitten tapahtuu asioita, ja taso menee oikeasti rikki. Mutta mä myös väitän, että se ei oo ongelma, koska mä jotain kautta klitsaan itteni ton ylöskin, mutta joo, ehkä mä pyöriskelen tässä vielä nopeasti ympäri ja kattelen, että täällä ei olisi mitään muuta, mihin pystyy pääsemään käsiksi, koska tästä voisi kans kuvitella, että pääsee hyppäämään tuonne. Okei, ei pääse. Voi, että toivottavasti mä en tosiaan tuhonnut tätä. No, käydään vielä hajottamassa loput asiat. Täällä oli joku tämmönen juttu, jota mä en käynyt vielä työntämässä. Mä ajattelin, että tuolla voisi nimittäin olla joku salaisuus, niin mä sillä jätin sen tekemättä, mutta ei siellä ollut salaisuutta, vaan siellä on se viimeinen kiskonpalanen. Tai ainakin mä toivon. Joo, siinä on samalla tommonen, näitä mä kutuin pienenä miniluukuiksi, koska vaan minityypit, eli pienemmät hahmot mahtuu niihin sisään. Mutta tosiaan, meillä ei vielä semmoista pienempää hahmoa ole. Myöhemmissä episodeissa päästään kyllä törmäämään sellaisiinkin, mutta nyt isompana ongelmana olisi selvittää, että miten se hitossa tuonne ylös oikein päästään. Koska tätä vaunuahan voi nyt työnnellä, mutta siitä ei kyllä hyödy mitään, jos ei ole tuolla ylhäällä. Ja mua nyt todella paljon huolestuttaa tämä systeemi. Siis ei ole mahdollista, että mä onnistun jumittamaan tämän tason, koska tämä ei liiku yhtään sen niin kuin enempää vasemmalle meidän näkökulmasta. Ja tuota ei tuskin saa pudotettua mitenkään alas, koska se on tuolleen ikävän staattinen objekti. Mäpä pööpöilen hetken aikaa itsekseni ja yritän selvittää tämän ja mahdollisesti restarttaan tason. No niin, en keksinyt mitään ratkaisua, niin käynnistelin tason tuosta tosiaan uudelleen, ja mä en kyllä ihan rehellisyydimmissä hoksaa vieläkään, että mihin mun pitäisi siirrellä tuolla nosturilla tätä, koska tämähän ei mene mihinkään niin kuin työntämällä, ja tähän päälle sitä ei kuulu pudottaa, kun siis tuo näyttää toi paasi, mä en tiedä millä nimellä tuota pitäisi kuttua, tai mikä tuo varsinainen suomennus, niin sehän näyttää ihan se, eiku hei, pystyyhän sen pudottamaan tälle puolelle. Miten mä en mukaan äsken onnistunut, koska joo, tuo on tarpeeksi painava ja nyt me päästään eteenpäin tässä tasossa, vautsi vau. Eihän siinä mennytkään kuin varmaan 10 ylimääräistä minuuttia, mutta ei se haittaa. Kovalevytilaa multa löytyy kyllä sen verran, että saan tämmöisen pidemmänkin tallenteen mahtumaan, niin teillehän tuo ei vaikuta yhtään mihinkään, kun mä kuitenkin leikkailen tätä videota, mutta siis varsin ironista, että mä just äsken manasin siitä, että tää taso on muuten helppo saada softlokattua, ja sitten mä saman tien onnistun siinä vielä. Tässä on muutama muukin kohta, mutta ehkä mä sanon niistä softlokkauskohdista vasta sen jälkeen, kun mä oon onnistunut tekemään ne, koska ei olisi kovin miellyttävää kuitenkaan enää toista kertaa pelaa tätä tasoa alusta, koska mulla on kuitenkin tänään muutakin menoa. Mä tosiaan nauhoitan tätä videota torstaina, mä oon lähdössä perjantai-yöstä Helsinkiin, joten täytyy yrittää saada tässä vielä vähän muita hommia tehtyä. Niin tälle videon kuvaukselle ei aivan loputtomasti ole aikaa, mutta joo. Se oli semmonen alkukohtaus tasosta, kyllä vieläkin vähän surullinen fiilis, että meikä onnistu noin yksinkertaisen asian softlokkaamaan. Ja mä oon tainnut puhua aiemmin siitä, että nämä tasot on aika lailla yhtä mittaisia, mutta tästä mulle sitten on puolestaan semmonen mielikuva, että tämä taso olisi pikkusen ehkä laajempi kuin ne aikaisemmat.
Voi tosin olla, että mä muistan väärin. Ja tää on muuten kans näiden vanhojen Lego-pelien ikäviä asioita. Samalla kun tuossa oli tommonen animaatio, että meikäläinen pistää lakkia päähän, ja mä en pystynyt mitenkään niinku, vaikuttamaan vihollisten toimintaan, niin mä siitä huolimatta otin damakea, kun ne ampuu mua. Ja tuolta tulee nyt siksi verran paljon vihollisia, että ehkä niinku, jätetään ne sikseen. Mä yritän vaan kerätä mahdollisimman nopeasti rahat ja juosta eteenpäin tätä, koska varsinkin noi granaatteja viskovat ukkelit on äärimmäisen epämiellyttäviä. Koputetaanpa, paitsi että no ei vissiin koputellakaan, kun tuo hakkaa tuo kaveri mut hengiltä. Saisinkohan mä nyt äkkiä ton lakin tuosta. Sitten lyödään tämä kaveri. Ja nyt äkkiä puhutaan tälle kaverille. Ei turkane, Marjun, pidättele sitä sen verran, että mä en kerkeä kuolla. Ei paitsi sitä jaa, siis mun ei olisi tarvinnut edes seistä tuossa paikoillaan, okei kätevää. Riittää, että mä vaan koputan siihen lakki päässä, se helpottaakin, koska voisin taas olettaa, että tommosen animaation aikana pelissä ei voisi ottaa damakea, mutta no ehkä tästä pelin suunnittelusta ja teknisestä toteutuksesta on puhuttu jo aivan tarpeeksi. Mutta jos aiemmissa tasoissa ei ole meinattu vielä vihollisia päästä kurmuttamaan, niin tässä niitä kyllä muuten sitten riittää. Tää on varmaan kaikista väkivaltaisin taso tässä ensimmäisessä episodissa, tässä kyllä niinku kuolee tyyppiä toisensa perään ihan huolella. Ja me nähtiin tuolla äsken tommonen moottoripyörä, mä muistelisin, että sille on jotain käyttöä, etenkin kun tuolla on autokin, niin mä voisin kuvitella, että niitä tarvitaan, mutta okei, se auto ajetaan ainakin tohon paitsi, että ei ajetakaan, koska se hyödyttää meitä vaan minikitin verran, ainakin kovasti näyttää siltä. Ja voisikohan nämä viholliset nyt hetkeksi hellittää? Mä en kerkeä rakentamaan yhtään mitään. Mä toivon, että just olin sanomassa, että mä toivon, että tämä kaveri ei huomaa mua, mutta sehän huomasi. Nyt tämä kasa on niin kuin olisikin jo. Se näyttää joltain propellilta. Ja niin, meidän pitää kaksi tämmöistä kerätä jostakin, niin me päästään eteenpäin. Ja nyt teidätkin vedetään hengiltä vielä. Noin ikään, siitä saadaan parit elämätkin, loistavaa. Sinä myös. Täällähän on paljon kavereita, jotka tahtoo saada lapiosta. Ja mä luulisin, että viimeistään tältä alueelta tulee muuten täysraha, koska täällä on niin paljon kaikkea, että mä en kyllä jaksa jäädä edes. Paitsi että hei, jaksanhan mä jäädä keräämään kaiken, koska mä voin tehdä sen tuon auton avulla. Nyt jos sinusta päästään vielä eroon, niin mä toivoisin, että siinä oli kaikki viholliset, joita täältä vähäksi aikaa löytyy. Ja itse asiassa mä tuhoan silläkin nämä kaikki, koska näistä rakenteistahan voi löytyä yllättävän hyödyllisiäkin tavaroita, kuten Lego-peleissä yleensäkin, koska kukapa ei piilottaisi laatikoiden sisään eteenpääsyä edistäviä hyödykkeitä. Siitä pensaat rikki, koska just joku piilotettu avain tai vastaava voisi aivan mainiosti olla täällä. Mutta joo, siis tää on kans niinku näissä vähän pidemmissä, tai tämä nyt ei edes vielä oo edes lainausmerkissä vähän pidempi video, mutta kuitenkin siis näissä kaikissa videoissa yleensäkin. Se, mistä mä oon aina tykännyt YouTubessa ja miksi mä alun alkaenkin oon videoita vähän niinku ruvennut tekemään, on se, että mulla oli etenkin ennen oikein mainio taito, että mä osasin vähän niinku tyhjästä improvisoida kaikkea tuota hienoa kommentointia, ja sitä samaa täytyy toki harjoittaa yhä nykyäänkin. Pystynkö mä... Okei, siitä me saadaan... Tähänhän se avain muuten meneekin. Paitsi että hei, tuleeko tää avain mukana? Se tulee mukana, koska meidän pitää... Joo, tää oli hauska. Pitää saada kaksi tämmöstä mitähän nää nyt on. Mä en haluaisi kutsua noita trapezeiksi, mutta siis vaijeri se on se oikea sana. En varmaan hypännyt alas tuolta. Ja tää toinen vaijeri näistä on tietenkin vielä tämmönen, että se tulee automaattisesti takaisin, joten laitetaan se tuohon puoliväliin ja sitten hypätään vaan tänne. Ja tuotahan mun ei tarvinnutkaan enää vääntää. Ja nyt yritetään olla tippumatta. Mä vedän ensiksi tästä vivusta. Ja kun vivusta on vedetty, niin nyt voi yrittää kerätä tuota tonnia, mutta emme sillä oikeastaan edes tehdä mitään, joten ehkä me jätetään tuo toinen tonnikin keräämättä. Ja noin molemmat puomit saatu auki ja päästään eteenpäin. Hei, siellähän ne vie liiton arkkia. Nämäkin tohelit on onnistunut viemään sitä autoasti. Ja nyt tulee yksi legendaarisimmista kohtauksista. Tämän mä en taaskaan tiedä, jos tällä kaverilla on joku nimi, mutta kuitenkin kaksintaistelu tätä vastaan, tai tässä tilanteessa kolmintaistelu. Ja tuo on niin vahva ukkeli, että se pystyy pelkästään nyrkeillä pistämään meille pataa, vaikka mulla onkin lapio, ja sehän pitää tietenkin kurmuttaa jollain toisella tavalla. Ja musta tuntuu, että
siihen liittyvät räjähteet. Tämä oli, jos mä muistan yhtään oikein tätä kohtausta, niin tämä on tosi eeppinen taistelu ja hyvin tehty bossi. Ja muutenkin siis tämä kohtaus siitä leffastakin, kun Jones tuhoaa tuon isomman päävastusteen, koska sekin siinä leffassa selvästi esitettiin tuommoisena bossitaisteluna, niin oli ihan legendaarinen kohtaus. Siis, voi Jones 1 on kyllä niinku, se on vaan kaikilla tavoin, tai ainakin siis äärimmäisen monella tavalla erinomaisesti tehty seikkailuelokuva, siis siinä vaan toimii niinku sanalla sanoen kaikki. Ei ole suotta tyhjäkäyntiä, eikä mitään muitakaan epämukavia ominaisuuksia. Sitä elokuvaa on aina hauska katsoa, ja sitten sillä on hirveän paljon uudelleen katsomisarvoa, koska siinä on just paljon historiaa sun muuta vastaavaa, ja sitten siinä on hyvää komiikkaa. Mutta hei, me tarvitaan 3 tämmöistä sinistä boksia jälleen. Mä en muista nähneeni noita missään, niin minkä takia mä en saa näitä lavoja rikki? Ne varmaan hajoaa sitten jossain myöhemmässä vaiheessa, koska jos on semmoinen tilanne, että Lego-pelissä et pääse kaikkea tuhoamaan, niin mä oon surullinen. Ai niin, oliko tässä tosiaan, otetaan nyt Jonesi, koska Jonesihan se oikeasti taistelee tuolta meidän bossia vastaan, niin jos mä en ihan väärin muista, niin meidän pitää viedä tämmönen järkyttävä alasin, jota tuo ukko sitten huitasee. Ja nyt me pystyttiin tekemään siihen damakea, joo, kyllä mä muistin oikein, tuo on ihan käsittämättömän hyvin tehty. Ja sieltä tulee meille vähän apu, tai ei meille vaan vastustajille vähän apujoukkoja, koska näyttää siltä, että tuo meidän iso kaveri ei pärjää yksikseen, ja mehän tietenkin, pystytäänkö me pöllimään tuo auto, jos pystytään, niin mahtavaa, koska tuo näyttää niin isolta, että me saadaan metallisia artikkeleitakin rikki, joita täällä oli jonkun verran. Siitä kaikki kuolevat kaverit pois, ja voidaanko me tehdä tällä jotakin? Tuo näyttää siltä, että meidän maailman pitäisi ampua siihen, mutta mä en ole kyllä batsuukaan nähnyt vielä missään. No saadaanko me batsuuka? Tai siis todennäköisesti saadaan, ja tää on nyt taas tätä. Se, oliko ne piilottanut puun sisälle tämmösen niinku arkun? Mä en ymmärrä. Muistatteko tekin tosiaan sen kohan siitä leffasta, kun sen sijaan, että Jones olisi kaksintaistellut tuolla kehässä tota meidän bossia vastaan, niin näettiin jotain kirotuna arkkuja täältä. Joo, se oli ihan meitsinkin lempparijuttu, ja mä luulen, että toi juttu käy ehkä vähitellen vanhaksi, mutta ei se mitään, onhan se aina hauskaa, kun joku asia tapahtuu aivan toisella tavalla, kuin sen ehkä alun perin olisi kuulunut tapahtua, ja kuin se on tapahtunut. Mutta joo, nyt katsotaan, mitä me saadaan kasattua näistä. Mä en edes muista. Jotain sieltä todennäköisesti tulee. Tuleeko sieltä tyyliin asetteline tai... Ja tuo näyttää kyllä mankalta. Ja semmonenhan se onkin. Ja se oli vaan minikitti. Nyh. Mä ajattelin, että toi olisi ollut joku tuota... niinku ihan tasoon oleellisestikin liittyvä tekeminen. No tuo puu on ainoa, jota me ei olla tuhottu, joten tulisiko sieltä puun sisästä jotain hyödyllistä? Ei tullut. Ja mä oon muuten miettinytkin koko, että mikä hitto tuossa maassa räjähtelee, mutta se jokin on ollut tuota, noi siemenet, no on varmaan niinku, tai ei siemenet, mutta siis, ne on varmaan niinku tosiaan kookospuita tai jotain vastaavia. Mutta musta tuntuu, että me tarvitaan jakoavain jostakin, koska tuossa on kovasti semmonen asia, joka meidän pitäisi korjata. Tai sitten meidän pitää käydä tekemässä täällä jotakin, näitähän mä en oo vielä yrittänytkään hakata. No, ne ei kyllä ota yhtään minkäänlaista osumaa. Koska tosiaan tuo näyttää ihan, tai siis hei, voinko mä työntää tuota? En voi. Koska tosiaan, ihan selvästihän se on tämä auto, jolle meidän jotain pitää tehdä, mutta mä nyt haluaisin uskoa, että meidän pitää jostain tosiaan batsuuka löytää. Ja mun nyt alkaa mietityttämään, että mikä näiden idea on. Koska noille ihan selvästi voi tehdä jotain, mutta sitten ei kuitenkaan pysty. Nyt pitää varmasti vaan yrittää etsiä se piilotettu jakoavain, koska täältä mä oon käynyt tuhoamassa kaiken. Voinko mä tehdä näillä vesipulloillakin jotakin? Katsotaan, antaako tää lukittaa mihinkään kohteeseen sinne ainakin. Ja hei nämä, miten tuolla vaan nyt yhtä... Nyt ne saikin rikki. Kyllä nää saa tuhottua. Siis pitääkö ne vaan tuhota nyrkeillä? Noniin, käydäänpä tuhoamassa vielä loputkin noista lavoista, koska siinähän se meidän ratkaisu hyvin selvästi piilee. No ei piilly, lol. Mä käyn ottamassa vielä varalta tuommoisen vesipullon, jos me pystyttäis tekemään sillä mitään, mutta siis täytyypäkö oikeasti sanoa, että siis siihen nähden, että mä oon pelannut tämän pelin kuitenkin aikaisemmin lävitte, niin tässä on yllättävän paljon semmoista, mistä ei siis mitään mielikuvaa, niin kuin en mä nyt esimerkiksi muista yhtä, että miten tämä kohta ratkaistaan. Mäpä etin sen jakoavaimen tai seuraavan esineen jostakin. Ai mä pääsen tämän lentokoneen kyytiin, no niin se selittää. Mä en missään kohin hoksannut, että tuo lentokonekki oli auennut, koska tällähän me saadaan kyllä vaikka ja mitä aikaan.
Täällähän tuhoutuu kaikki pois, altarisut ja männynkävyt. Nyt me saadaan tästä varmaan toinen alasin, jolla me voidaan tuhota. Siis onpa jännä. Mä mielestäni juoksin ton lentokoneen lähellä, mutta siihen ei aiemmin tullut sitä indikaattoria, että hyppää kyytiin. Tai siis paljon todennäköisempää on, että mä vaan en juossu sen läheltä. Musta vaan tuntuu siltä. Ja ei menin kuolemaan tuossa samalla, kun hörppäsin vettä. Ja siellä on muuten 10 000 kolikko, tuo me käydään ottamassa kyytiin. Samalla kun tänne kaahailee toinen, tai joo, oli se toinen eikä kolmas auto. Ja mä kyllä käyn hakemassa myös nämä rahat, jotka mä menetin kuollessa. Niin mulla on lapio. Lapiollahan me hoidetaan hengiltä nuo vastustajat. Itse asiassa se on hyvä, jos ne kaikki kiinnittää huomionsa Jonesiin, niin mä kerkään täällä samalla vähän kerätä rahaa. Oi, 100 000. On muuten varmaan ensimmäinen taso, josta me saatiin 100 000 yhteensä. Ja hei hei, nyt te muuten kuolette koko lössi. Se on jännä, että tuo kaveri ei kyllä ota damagea tästä tästä lentokoneesta. Muistatteko teki sitä leffasta, kun Marion meni ton koneen kyytiin ja ammuskeli vähän jotain saamarin ohjuksia, mutta tuo meidän nyrkkeliä heipo se vaan jaksaa. Ei tunnu missään. Ja nyt kävi, ai että ikävästi, pää lähti pomppimaan ja sinne meinaa mennä liitoarkki, mutta onneksi Salah löytää juuri viime hetkellä paikalle ja me päästään eteenpäin. Lego Indiana Jones 2. jälleen tämä tasohan toimii vähän eri tavalla, koska tämä liitonarkin metsästys on kokonaan ajotaso. Ja päästäänkö me näkemään tässä tämä legendaarinen kohtaus, kun Jones tuhoaa sen auton, joka kuljettaa liitonarkkia, ei vissinkään vielä. Mutta joo, tämä on nyt toinen semmonen pidetään varamme kohtaus, koska tässä on asioita, jotka eivät ole kivoja. Mä selitän sit, tai siis okei, sanon nyt suoraan, mä oon saanut tämänkin kohan aikanaan softlokkaamaan, mutta mä ratkaisen tän nyt silleen, että mä pidän sekä Jonesin että Salahin eri autojen päällä, niin mä en vahingossakaan jumitu. Mä en enää muista, miten se tehdään, mutta sovitaan, että tätä kohtaa ei saa softlokattua tämän pelin PC-versiossa. Mutta tämä on kans ihan hauskaa vaihtelua, että tää on niinku autoscrolleri, vähän semmonen klassisempi beat'em up-tyylinen. Peräti vastustaja tulee ja sun pitää piestä ne hengiltä, ja nyt mihinkäs auton, tuonne autoon meidän pitää varmaan mennä. Ja nyt hypätään kyytiin ja kaasutellaan mäkeen täältä. Jätetään vastustajat peräämme. Mikään autosattu ei siis tietenkään hoksaa tehdä mitään, että miehiä vaan kuolee, mutta ei se mitään, annetaan Jonesin Salahin pölliä autot, ja tuota minikittiä mä en käy hakemassa vielä. Mä muistelisin, että se liittyy nimenomaan siihen se softlockaus aikana, että mä hain tuon minikitin, ja sitten onnistuin jotenkin jumittamaan tämän tason, ja siis mä en ymmärrä. Onhan tätä peliä varmasti bugitestattu aika paljonkin, mutta on tietenkin ymmärrettävä, että varsinkin vanhoihin peleihin on jäänyt bugeja, koska testaaminen on ollut vähän vaillinaisempaa, mutta nyt äkkiä vaan siitä viimeiset, ei ollutkaan viimeiset vastustajat, ja sitä on hyvä, nää tekee ihan järkyttävän uhkarohkeita hyppyjä, Jonesikin vaan niinku pomppii kahden auton välillä, ei tunnu missään. On se kyllä kova arkeologi, tätä se opettaa sitten varmaan siellä luennoilla oppilaillekinsa. Ja nyt pitääkö meidän pomppaa ton liiton arkki auton kyytiin? Voisin kuvitella, että pitää. Otetaan se haltuun ja kaasutellaan mäkeen täältä liiton arkki kyydissämme. Jos tää antaa mun kaasuttaa. Jo ai niin, ja tässä oli tämä näidenkin auto. Siitä semmonen pieni perään puskeminen ja ai vitsit. Joo. Se liittyi joko se mun aikoinaan tapahtunut softlockaus siihen, että mä sain tuli mahtuva tuo Jonesin nauru. Niin se softlockaus liittyi tosiaan joko siihen, että mä en päässyt kiihyttämään tuolla autolla, tai sitten se liittyi siihen, että mä tosiaan tuhosin väärin noita vihollisia. Ja nythän meillä on liitonarkki kyydissä, ja me ollaan lähdössä viemään sitä tämmöiselle saarelle, koska nää tahtoo, tässä on siis juutalaistaustainen tämä meidän kuski ja muutamat muukin kaverit, jotka tahtoo siis silleen rituaalisesti avata tuon liiton arkin, ja sieltä tuli semmoinen pikku yllätys Marionille, toinen kaveri tyrmätään, ja tämmöstä se on olla ovivahtina, voi että. Ja siellä on tuo Belok, eli tuo meidän kilpaileva arkeologi, ja tässä jälleen näemme stereotyyppisiä tyhmiä vastustajia, jotka eivät hoksaa, että Jones lähti menemään, mutta joo tosiaan, me ollaan rituaalisesti menossa avaamaan tuo liiton arkki, ja voisin kuvitella, että siitä päästään kuulemaan lisää ensi kerralla, mutta sillä välin Jonesin pitää vähän pistää paikat kuntoon, mutta hei, siitä päästiin tosiaan tämä jakso Lego Indiana Jones läpipeluuta, ja tämä joulukalenteriluukku saatiin
vedettyä lävitte, jee. Mä en tiedä, joulukalenterin luukku vedettyä lävitte on ehkä pikkusen väärin sanottu, mutta hei, 500 000 rahalla me ollaan valmiita lähtemään meidän viimeiseen koitokseen ja näkemään, että mitä se liitonarkki oikein todellisuudessaan pitää sisällään, mutta sinne mennään ensi kerralla. Tuleviin videoihin ja striimeihin saakka, mieli Lauri, ja me näkyy silloin, sinne saakka se olisi mun puolesta vaan, että morjens!